Hellurei. Tämä on Varkaus Campus Pop-up. Me tultiin tutustumaan sähköalakoulutukseen. No niin, sinne. Tänne päin. Selvä. Terve. Mikä sun nimi on? Laitsen Kalle. Mä oon Vatasen Jussi. Terve. Kerros meille vähän sähköalakoulutuksesta. Monen vuoden opiskelija sä oot? Kolmannen vuoden opiskelija. Viimeistä vuotta. Mikä onks täällä menossa joku? Täällä on kakkosluokkalaisia viemässä moottorikytkentöjä harjoittelemassa niitä. Moottorikytkentöjä. Selvä. Savu ei ainakaan vielä nouse, mikä on hyvä merkki. Kerro vähän sähköalan opiskelusta, mitä kaikkea siihen kuuluu? Ykkös- ja kakkosvuonna ihan pytöaineet, äiket, matiikat, liikunnat. Ihan normaalisti. Aika paljon teoriaa tässä sähköopiskelussa. Myös on tätä jonkin verran sitten lopussa. Me tehdään käytännön hommia. Kakkosvuonna paljon enemmän kuin ykköselle ja kolmosvuonna on oikeastaan pelkästään tätä. Ihan oikeita asiakkaita on koululla. Rakennetaan omaa kotitaloa ja sähköistyt kokonaan ja sitten vikaa keikkoja ja tuommoista. Niin, että teillä on tavallaan koulun kautta teille tulee jo niinku ihan oikeita asiakaskontakteja. Kyllä, ihan oikeita asiakastöitä. Niin. Sitten työssä oppimisjaksot on ykkös-, kakkos- ja kolmosvuosina. Pitää mennä ihan firmaan ja sitten täällä pääsee firmaan. Sitten kolmosvuonna voi myös työpäivinä olla myös työpaikalla, jos saa semmoisen mahdollisuuden. Ei tarvitse tällä koululla. Niin justiin. No sä oot nyt valmistumassa sähköasentajaksi. Kyllä. Onko sulla jo työpaikka tiedossa jälkeen? No mahdollisesti tuossa olisi. Eli on? No kyllä. Näyttää siltä, että... No vähän näyttää. No hieno homma, onneksi olkoon. Mikä jos joku 8-9-luokkalainen miettii, että hänestä olisi ehkä kiva lähteä sähköasentajaksi, niin mikä sun mielestä tässä koulutuksessa ja ammatissa on ollut se, niin kuitenkin, no en tiedä, voiko sanoa, että mukavinta tai kivointa, mutta mikä on niin innostavinta ehkä? No se, että alussa vaikka miettii, että on aika vaikean näköinen tuommoinenkin, kun 9-luokalla kävi tutustumassa, mietin, että mitenköhän nuo, että osaakohan nuo ehdot, että, mutta nyt kolmasvuonna niin on nuo ihan suht helppoja, että tajuaa miten nuo. Kyllä, kyllä. Sähkö haltuun niin sanotusti. Mahtavaa. Kiitoksia paljon. Siinä on miehiä töissä. Nyt on. Terve. Terve. Mikä sun nimi on? Aleksi. Moi, moi Jussi. Onko sä monen vuoden opiskelija? Toisen vuoden. Mikäs teillä on tässä työnlannetta? No, tuommoinen moottorikytkintä, miten oikein nimenomaan. No, onnistuuko se? Ei, minä tiedä. Minä tulin vähän kaahtamaan. Minä olen tehnyt tuolla kaahtamon kaveri. Onko sulla jo, tuossa kuulin, että teille kuuluu paljon tämmöistä niinku työssä oppimista tai työharjoittelua, niin onko sinä päässyt jo kokeilemaan tai maistamaan sitä, että mitä se työ voisi olla oikeasti? Juu, oltiin mä tossa ennen joulua 6 viikkoa Topissa harjoittelemassa tuolla töissä niinku kakkosluokkalaista. Minkälaisella työnantajalla sä olit, tai mikä se oli, mitä pääsit tekemään? Tossa Sumitomolla olin ja siis kiinteistöhuolto, ihan peruslampunvaihto ja semmoista, ei mitään mielistä. Okei. Okay. Mikä se on tässä, sä oot kuitenkin toisen vuosikurssin opiskelija, että 2 vuotta oot melkein jo viihtynyt täällä, ilmeisesti. Onko näköpiirissä, että sinusta tulee sähköasentaja? Juu, vähän on. Ympärillä on kaikki sähkömiehiä, isä ja isäpuoli ja kaikki, niin sinne vähän veto. Okei, tuleeko sinusta yrittäjästä? En mä usko, ei ole. Onko sinun isällä tai isäpuolella tai sukulaisilla firmaa vai onko se töissä jossain muilla? Isäpuolella on, niin kuin, se on osakkaana siinä. Niin kuin, en mä oikein perillä, mutta se vaan sanoo, että sinne pääsee tai sitten kun valmistuu. Niin just, no, mutta siinähän on sitten kato, lopulta on yrittäjän paikka, kun isäpuoli pääsee eläkeikään. Niin. No, mutta sitä kato oppii siinä sitten yrittäjäksi, siinä sivussa tehdessä. Kyllä. Mahtavaa, ei muuta kuin tsemppiä opiskeluun. Joo, kiitos.